Rauhassa kädet saa tasapainottaa. Puske ylös. Ja toinen puoli. Puske ylös. Ja tosiaan nyt ei hötkytä. Hetken päästä voi hötkyä, jos siltä tuntuu. Syvälle vaan. Ja muista polvet varpaat sama suunta. Tuo tukijalan kantapää saa irrota lattiasta, ei haittaa. Hyvä. Vielä ehtii muutaman tekemään. Äkkihän tästä tulee. 2. 1. Yes, hyvä. Jää ylös, hengittele. Ja nyt sulla oli sitten vaihtoehtoja tämän burpeen suhteen. Katso, että on tilaa siellä hyvin. Me ollaan kohta menossa. Ja kello käy. Eli hyppy. Voit askeltaa, hypätä. Tai teen uudestaan saman. Tai hyppy. Näin. Tai sitten vielä käy tuolla lattiassa. Keho selkeästi hylki tuota burpeeta, kun se ei halusikin vaan askeltaa. Sieltä ei muuta kuin mennään omaan tahtiin. Ja muista hei, kyykkyvaihtoehto. Ihan pätevä liike. Kello hetki aikaa